Tiedot teistä tulee joskus pitkiä, ja jos haluat vaikuttaa luettavuuteen, voit tehdä sisällysluettelon. Se voi olla vaikka tämän näköinen. Aloita ensin lisäämällä kirjainmerkkejä joka otsikon paikalle. Valitse ensin otsikko. Mene lisää välilehdelle. Linkit ja kirjainmerkki. Ja tähän lisätään kirjainmerkin nimi ilman välilyöntejä tai ääkkösiä. Ja jatketaan sitten toiseen. Ja kun olet jokaiselle otsikolle lisännyt kirjainmerkin, mene takaisin tähän sisällysluetteloon. Valitse sitten linkitettävä teksti, lisää hyperlinkki ja valitse kohta tässä tiedostossa. Ja taas valitse koko sana tässä sisällysluettelossa. Valitse hyperlinkki. Ja näin jatkat, kunnes koko tiedosto on linkitetty. Ja kun haluat siirtyä, valitse komentonäppäin ja napsauta. Ja tämän tiedoston voit sitten julkaista OneDriveen ja linkittää Vilmaan.